Oikein hyvää pakkasaamua kaikki ihmiset. Tai oikeastaan nyt alkaa olla jo puoli päivä. Tänään on 5. päivä joulukuuta 2023. Mulla on vähän sen autoiluasiaa. Ihan ensimmäiseksi mä kerron, että mä olen viemässä lääkärin todistusta katsastuskonttoriin. Se on osoitettu Trafille. Mä olin siinä palikkatestissä. No, ainakin vielä meni ihan hyvin. Mullahan on rekkakortti. Mä en sitä oikeastaan ole tarvinnut enää sen jälkeen, kun ei ollut isoa venettä, missä piti olla muuta kuin pelkkä tää henkilöauton C-kortti, mutta otin nyt sen vielä toistaiseksi. Se on aika jännä se testi. Mulla jäi siitä varsinkin yksi mieleen. Siinä pyydettiin, tai lääkäri sanoi, että taita tää paperi kahtia. Siinä oli kysymyksiä ja kuvioita. Ja laita polville. Ja mä vähän ihmettelin, että eihän mulla ole kynää eikä mitään. Siitähän mulla tuli se pukki. Eli se olisi pitänyt taittaa ja laittaa polville. Ja ei riitä, että yhdelle polvelle, vaan polville. Ja toinen, mistä tuli pieni miinus, oli se, että mä piirsin kellossa nämä numerot sen kellotaulun ulkopuolelle. Lääkäri ei ymmärtänyt, että se oli design-kello. Mutta sain erinomaiset pisteet, ei siinä mitään. Vähän ihmetyttää se, että yleensä aina ennen kuin on käynyt tässä 50-kymppisestä alkaen tässä lääkäritodistuksessa, niin lääkäri on sen toimittanut itse eteenpäin. Nyt ei toimittanut, eli täytyy viedä se. Toinen mukava, oikeastaan ihan mukava meitsille autoiluun liittyvä asia on se, että mä pidin tässä 3 kuukautta sellaista löyhää päiväkirjaa kännykässä, vähän niin kuin Excel-taulukkoa, 1,5 kuukautta ja 1,5 kuukautta. Ja tämän toisen 1,5 kuukauden aikana mä oon selkeästi pyrkinyt vähentämään ajoja. Mä en puhu turhista ajoista. Eikä ihmisillä turhia ajoja ole pahemmin, jos on tarve lähteä johonkin autolla liikkeelle. Mutta mä tein sellainen, että mä pyrin yhdistelemään aika lailla ajoja. Ja oli sitten sellaisiakin, että mä mietin, että kannattaako lähteä ollenkaan, että siirränpä johonkin tulevaisuuteen. Ja nyt eilen illalla ja tänä aamuna näitä tuloksia katselin ja 32% on vähentynyt ajot, eli 1,5 kuukaudessa. Onhan siinä virhemarginaalia siihen nähden, että ajoinko mä syksymällä sitten enemmän kuin nyt ihan sen takia, että oli syksy ja sattuko mulle jotain välttämättömiä ajoja, mutta on päivän selvää, että pystyy pienellä organisoinnilla vähentämään ajoja aika helposti. Ajo jatkaa. Ja no, siitä ehkä myöhemmin, nimittäin sähköautoista. Mennään sitten päivän toiseen aiheeseen. Se on Ilmari Käihkö. Luin hänen kolumninsa Yleltä. Se on sieltä luettavissa. Ilmari Käihkö, hän on sotatieteiden dosentti. Hän kirjoittaa kolumnia tosiaan tänään Ylen sivuilla, jotka mä päivittäin luen. Ja hän kertoo siinä, että lauma paperittomia pakolaisia sai Suomen sotaneuroosiin. On aivan hirvittävää tavallaan se, että Ilmari Käihkö, hän on televisiossa paljon esiintynyt, niin hänet on
Hänet on moitittu putinistiksi ja Venäjän asian ajajaksi ja muuta täysin virheellisesti. Ilmari Käihkö on jo pitkään, oikeastaan ihan sieltä helmikuulta 22, niin hän on sanonut, että aina sodassa pitää varautua myös tappioon. Ja sehän ei meille suomalaisille sopinut. Se on sieltä rivien välistä luettavissa tämä hänen sanoma, ja on sanonut sen kyllä joissain yhteyksissä aivan suoraakin. Ja ettei Ilmari Käihköä tässäkään ymmärrettäisi väärin, niin aivan selkeästi hän tässä kolumnissaan taas sanoo, että hän hyväksyy täysin nämä toimet, mitä on tehty esimerkiksi näiden pakolaisten suhteen ja Ukrainan avustamiseen ja Ukrainan voiton tärkeyden. Hän on tutkija, hän pyörittelee asioita monelta kantilta, ja ne ihmiset, jotka vaativat, että tuollaisen tutkijan niin kuin Ilmari Käihkö pitäisi pitää suunsa kiinni, niin minä sanoisin heille, että he voivat pitää suunsa kiinni, jos joku nyt tässä pitäisi pitää suunsa kiinni. Eiköhän täällä ole sananvapaus vielä. Mä oon Ilmari Käihkön kanssa ihan samaa mieltä. Tietysti katsokaa ihmiset, mitä tarkoittaa sotaneuroosi, ennen kuin teette yhtään mitään muuta. Siitä Ilmari Käihkö puhuu. On tietenkin niin, että on jotenkin ensioireista se, että heitetään heti tiukan paikan tullen kansainväliset sopimukset romukoppaan. Näinhän on yleensä maailmassa tehty aina, kun on sodan uhka olemassa tai sitten, että sitä on viritelty. Muistatte hyökkäämättömyyssopimukset, muistatte Chamberlainin sopimuksen Hitlerin kanssa. Muistetaan mitä tahansa sopimuksia, jotka useinkin liittyvät sotaan ja rauhaan, niin ne on menneet romukoppaan. Tässä nyt Käihkö viittaa kuitenkin näihin ihmisoikeussopimuksiin, laajemminkin pakolaissopimuksiin ja muihin kansainvälisiin sopimuksiin, joita Suomi on ratifioinut. Kyllä tämä on, mä oon samaa mieltä Käihkön kanssa, että kyllä se on aika vaarallista lähteä tälle tielle. Ei sitten tehdä näitä sopimuksia, jos ei niitä kerta pyritä pitämään. Mutta jos kansainvälisessä yhteisössä mallioppinana pidetty Suomi lähtee yksipuolisesti toimimaan tekemiään sopimuksia vastaan, niin kyllä silloin ollaan tiellä johonkin suuntaan. Se on ihan varma. Lopuksi vielä omia ajatuksia enemmänkin, niin paljon on puhuttu Putinin pelikirjasta näiden pakolaisten suhteen, ja niistä on tullut hyvin kaksijakoinen tai kaksinapainen kenttä, jos ajattelee mitä on sanottu ja mitä siitä on tuumittu. On sanottu, että saatiin Putinille jauhot suuhun. Esimerkiksi Pekka Toveri, kansanedustaja, on yksi, joka sanoo näin. Sitten on toinen porukka, jolla puolella löytyy paljon tutkijoita. On se porukka, joka sanoo, että tässä on Suomi toiminut aivan Venäjän pelikirjan mukaisesti. Ne, jotka sanoo, että tässä on niin kuin Venäjällä pantu jauhot suuhun, he mun mielestä aliarvioivat Venäjää ja Venäjän hallinnon älykkyyttä tällaisissa operaatioissa. Mä sanoisin, että Kremlillä on aika paljon kokemusta näistä hybridioperaatioista ja yleensäkin vaikuttamisesta toisten valtioiden
asioihin hyvin ikävällä tavalla. Ei sitä pidä aliarvioida. Mä väittäisin, että Venäjä on saavuttanut aika lailla tavoitteitaan. Otetaan ensinnäkin se, että nyt siellä tuli juuri laki. Presidentti antoi lain siitä, että maasta ei voi tietyt ryhmät niin vaan lähteä. Mikäli tulee liikekannallepanoa, niin Suomi pitkin rajoineen olisi ollut yksi paikka, mistä venäläiset olisi voinut hakea turvapaikkaa. Se on hienoa, että Venäjän mielestä, että tai pelikirjan mukaista, että Suomi sen rajan sulki, eikä Venäjä. Sitten toinen asia, niin Venäjä käyttää nyt tätä propagandassaan taitavasti hyväksi Suomen vihamielisyyttä. Annetaan tämmöisiä kuviteltuja väittämiä, että Suomi kerää joukkoja sinne rajalle ja kun ei pystytä, ihmiset eivät sitä itse näe, jotka siitä on kulkeneet, vaikkei tänne mitään keskitetäkään joukkoja. Ja ylipäätään venäläisessä propagandassa pystytään osoittamaan Suomi pahiksena. Se on siis tarkoitettu Venäjän kansan suuntaan, tämä propaganda. Ja se on juuri sitä, mitä Venäjä on toivonut. Kyllä mä sanoisin, että tämä koko tilanne, niin ei se ole niin yksioikoinen, niin kuin annetaan ymmärtää, että pannaan rajat kiinni ja asia on hoidettu. Ei todellakaan. Ei todellakaan. Ja kyllä mun sitten täytyy sanoa, että kyllä mä miettisin sitä, että jos sieltä tulisi ukrainalaisia, otettaisiko niitä vastaan, tai olisi tullut, että onko Suomella tämmöinen selektiivinen pakolaispolitiikka, että jos sä tulet Irakista tai Afganistanista, niin et ole niin toivottu kuin esimerkiksi jos tulet Ukrainasta. Mä oon vähän sen sitä mieltä, että kyllä näin on, että jostain maista tulevien pakolaisten on helpompi Suomeen tulla. No niin, teki mieli vielä sanoa jotain tuosta rajan sulkemisesta. Mutta jätän nyt sanomatta. Ilmari Kähkösen hyväksy tavallaan, moitti kuitenkin näistä sopimusrikkomuksista. Tai sanotaan, että ymmärsi asian. No, mulla on vähän sama juttu, että mä ymmärrän kyllä meidän valtiojohtoa tässä. Mutta olen kyllä kanssa samaa mieltä, että kyllä niin Suomen kuin monet muutkin maat tässä planeetalla, niin on semmoinen sotakiihko vallannut ja on menetetty se napanuora siihen esimerkiksi toisen maailmansodan julmuuteen ja verisyyteen ja tuhoon, mitä silloin 40-luvun alussa maailmassa tapahtui. Kyllä me ollaan niin kuin menettämässä niin kuin todellisuuden tajumme sen suhteen. Ja on myös niin, että sellainen rauhanliike, niin sen voima on aika heikkoa nyt ja se on tosiaan huono asia. Kyllä kaikki ihmiset ajattelee, että rauhantila on parempi kuin sotatila. Ja kun varustaudutaan, niin kuin maailmassa tällä hetkellä varustaudutaan yli 3000 miljardilla vuodessa, niin kyllähän se paineisuus sitten jossain vaiheessa sotina purkaantuu. Se on aivan vääjäämätöntä. Tämä pitäisi meidän ihmisten ymmärtää. Mutta kun ei ymmärretä. Kiitos kun kattelit.